Hoppy PLU 540, tai onko tämä nyt kuinka päin sanotaan 540 VLU, niin pyörälaakeri pitää pientä ääntä, kun sitä käsin pyörittää, ja mä ajattelin, että mä vaihdan näin kaikki laakerit ja jarrujutut, jos ne on vaihdettavaa, niin mä huomasin sen, laitoin talvirenkaita alle, niin huomasin silloin piti ääntyä, niin kun mä vaihdan kesärenkaita takaisin keväällä, niin se ääni oli lisääntynyt, se on vähän karkea, niin pakko se auki ottaa, niin kun se lähtee mihinkään pidemmälle. Ja tää on nyt tässä auki, enää tätä videoita näistä niin kauheasti on tehty, niin mä teen tosta nyt sitten. Samalla videossa mä en nyt jaksan sen loppuun, jos se sitten tehdä, katsotaan nyt, niin mä otan ton nyt tosta ton isomutterin auki. Ei riittänyt pieni hylsysarja, tarvitsee hakea isompi, että saa tuon ruuvin tosta auki. Ruuvi, millä säädetään näitä jarruja, niin se levittää tätä kenkien alapäätä. Eli se periaatteessa niin säädetään nämä jarrut, että kiristetään tätä ruuvia niin kauan, että alkaa pyörimästä. Sitten ruvetaan löysentämään sitä ruuvia niin kauan, että rupeaa herkästi pyörimään. Mä avaan sen nyt tuolta reilusta, että mä saan tuon rummu helposti pois tuosta. Mutta se reunassa on se ruuvi. Eli se on niin kuin sen jarru kenkien alapäätä. Sitä voisi vähän sitä ruuvia, jos tulee se ruuvi sieltä niin ulospäin, niin säätään se, voi vaikka vähän vasaralla kopauttaa sieltä takaisin alas. Niin silloin se löysentää sen alapään täältä. Sieltä otetaan tosta iso hylsy. Tää on oikeastaan ainoa kotihommissa, mikä tähän rajoittaa, kun tää, jos ei ole iso hylsari, niin tää on 36 millinen tää hylsy tähän mutteriin. Tää vähän rajoittaa sitä systeemiä, että jos ei ole näin iso, niin se on 36 millinen kumminkin tää. Ja tää on aika lujaa kiinni. Sitä saa niinku ihan oikeesti vääntää. Siellä on lukitusjuttua vähän välissä. Kato kun vähän lämpis oikein kun kerri auki. Tuosta rumpu pois. Tää lähtee varmaan aika helposti pois, kun tuolla on sisäpuolella sokka, minkä ottaa tuosta auki. Niin tää lähtee varmaan aika helposti laakerit, ettei mikään kauhean paha ottaa pois. Kun se tuve tuossa autossa on kamalia ne laakeri, kun ei mennä saa millään pois niitä. Niin tää on varmaan aika simppeli juttu. Tiedän, että tähän hommaan sopii vielä, kun noin mitkä mulla oli, niin en auennut noin leveellänsä, niin mä teen tuommoista kärkipihiristä vähän. Annoin viilaa, että mä saan tuommoista nokat siihen tehtyä, niin näillä ainakin sain noin toisen pois. Niin voi vähän aikaa netten kanssa tämän joku tuutekymmen työkaluja. Siitä ensimmäinen. Siitä toinen. No ja sitten ton toisen laakerin mä ihan vasaroittin sen tosta vannilta pois. Niin sopivan kokoisen hylsyn tohon noin. Laitoin tohon viilopenkin väliin tommosen. Mikäköhän toi nyt saa tuolla lienekin. Joku vanha siljusauran pohja. Sitten toi kohta tuohon päälle ja
Toi on sopivan kokoinen. Se antaa vähän vasaraa sille, kun ei löysi tuon kameran vaan. Lähtee ainakin liikkeelle. Joo. Se on ilkeä, jos lähtee tuolta keskeltä laakeria noin rullat pois. Sitten ei jää mitään olkapäätä mihin lyön. Se on aika, siinä on aika työlää, että joskus mä oon nyt taas taistellut saakunnan. Niin se on täällä jo tasa. Täällä laittaa johonkin tasaisella alustalla seuraavaksi, että sä lyöt jos lopun sieltä pois. Hetkinen, mihin mä laitan. Mä menen tuohon ulos lyömään sen lopun sieltä pois, niin se on sieltä pois. Uuden mä laitoin tuohon toiseen sillä, että mulla on pakastearkussa laakeri kylmenemässä, eli metalli menee kylmentässä kasaan. Sitten mä lämmitin pikkusen tätä rumpua tästä näin, että se vähän laajenisi. Ja aika helposti meni paikallensa, niin että pikkusen joutuva saralla saattaa, mutta ihan aika helppo homma oli kyllä. Ei mikään kauhean vaikea. Siinä on nyt toi jarrurumpu ilman laakeria, eli mä löin neljän laakerin pois sitten ja mä laitan laakerin takaisin siihen paikalleen ton uuden. Eli tuo tarvitsee putsata ensin noi kaikki tuolta kunnolla, että se laakeri menee varmaan pohjaan saakka. Ja jos ei se mene pohjaan saakka, että se on jotain kulmassa välissä, niin se tekee hyvin paljon tuskaa niiden renkaiden paikalle laittaminen. Eli kannattaa aina putsata tuo reuna tuolta oikein hyvin. Ja sama noitten näitten urat, näitten C-kirin renkaita, missä on sanotaan lukitusrenkaita, niin sama liitten urat taas putsata oikein kunnolla. Niin. Sitten voisi pikkusen lämmittää tätä. Tässä vähän laajemmin siitä, että menisi helpommin paikalleen toi. Noin. Tää laakeri mulla oli tuo pakastimessa. Vähän niinku kylmässä. Tää on nyt ihan kylmä tää laakeri. Eli se pitäisi olla vähän niin mennyt kasaan. Kasaan niin, että vähän oikein niinku huurteeseen mennään nyt vettä. On se aika vähän turhankin kylmä nyt kylmä. Sitten näissä laakereissa on, kato kun on kylmä, tarvitsee ottaa hanska oikein käteen. Näissä laakereissa on usein semmoinen viiste tuolla reunassa, niin kuin tässäkin näkyy, niin se on sitä varten, että tosiaan, että jos tuolla tuonne kulmalla menee vaikka pieni lastu lähtee erällä, niin se ei, menee silti pohjaan se laakeri, kun tämä antaa vähän anteeksi tämä tämmöinen keveni. Tässä aika laakerissa ei näy olevan, että se uudessa, niin ei näy olevan semmoista reunaa. No ehkä. Ei tässä kyllä niin kuin näy. Nyt niin tämä on sitten ihan sama kuinka pentä laittaisi, niin molemmilta puolet samanlainen. Tuohon noin. Verran tuolla ensin. Vähän sitä alkuun. Thank you.
No ja sitten laitetaan toi vanha laakeri siihen päälle. Se on ihan jämpti ja lyödään tollaseen sitten loppuun. Mutta tämä ei ole tämä vaakapunnus, joka on kauhean hyvä, että tämä vähän hukkaa tämän vasaran voimaa, mutta tämä menee aika herkästi tänne, niin kyllä se tällä pitää mennä. Tolla on turvallista lyödä. Se on varmaan siellä suurin piirtein pohjassa. Nyt ne on suurin piirtein. Noin. Se on sitten siinä. Se ei tarvitse mitään muuta kuin laittaa sitten enää paikalleensa. Mutta kyllä se hyvin tuollain menee, kun se on tosiaankin vähän laittaminen poispäin, kun se löi sieltä. Se oli aika piukka lyödä poispäin sieltä. Sitten mä vaan päättelin, että voi olla, kannattaa vähän viilentää sitä laakria ja vähän koittaa tätä lämmittää, että rumpot se vähän laajenisi. Niin ainakin se nyt suhteellisen hyvin meni sinne. Rässillähän ne tietysti oikeasti kuusi laittaa, mutta kun ei kotikonsteluilla yhtäkään, niin rässejä ei tarvitse paljon olla. Niin... Laitetaan tosta rumpu paikalleen, jos mä oonkin vielä ilmaisen verran. Pannaan siihen vähän sit lukitusliimaa tuohon, kun tässä ei ole mitään lukitusta muuta, niin laitetaan tuohon vähän lukitusliimaa. Pannaan tosta mutta. Ja tämän saa vetää aika lujaa kiinni tämän ruuvi. Tää tarvitsee vetää lujaa kiinni. Thank you.
Sitten tulee säätöruuvi tuosta, millä se levitetään sitä jarrukenkin alapäätä. Ensin piukaksi. Noin. Sitten mä löysin näin sitten sen jälkeen. Se hakee niinku paikkansa noin liinat sieltä. Taikka liina jarrukengät hakee paikkansa. Vielä kerran kiristyttää se tiukaksi.